taas kaikki pelaajat tänne. No, minne nyt sanoisin, että olette tullut vissiin kattelette pelaajamedian kautta tätäkin pätkää ja tällä kertaa normaalisti totta kai sitten itse kästään tai juonnan näitä pelejä tuolta ESL Picturesin kautta, mutta nyt päätin lähettää tällaisen pienen juontomaisen videon tänne pelaajamedian puolelle ja tosiaan ekaa kertaa lähetän, niin katsotaan, jos ne ottaa sitten vastaan. Ja tällainen peli kyseessä tässä kuin StarCraft 2, joka on tällainen real-time strategy game, eli reaaliaikainen strategiapeli, joka sitten monet varmasti tuntee pelejä, kuten Red Alert, Commander Conquerit, sun muut tämän tyyppiset. Itellä ainakin tuo Commander Conquer on ollut aika sellainen hitti joskus aikoinaan. Mutta tosiaan samantyyppinen peli, mutta hyvin hyvin erilainen. Sillä tässä pelissä on sitten, tää on todella kilpailullinen peli ja tätä pelataan hyvin paljon netin kautta pääpohjaisesti. Eli kilpailullinen peli hyvin samaan tapaan kuin Call of Duty tai muut tällaiset, että ihan on klaanejakin, ketkä pelailee tätä peliä harjoittelevat sitten. Ja tänne ajattelin tämän videon lähettää silleen sinne pelaajamedian puolelle, että tuo sitten vaihtelua noihin COD-peleihin tai niihin videoihin, mitä siellä on pelaajamedialla. Ja omaa historiaa sen verran, että on tosiaan itse tullut tuolla konsolipuolella oltu Call of Duty-yhteisössä mukana ja sieltä sitten pikkuhiljaa päässyt poistumaan ihan omista syistäni ja sitten tullut tänne PC-puolelle StarCraftin kimppuun, joka on aivan mahtava peli. Ja näin, että on sillä lailla kokemusta tuota sitten FPS-puoleltakin. Ja mitä nyt pelistä voin kertoa? Mulla on täällä ihan muistinpanot, että mitä mun pitää kertoa ennen kuin lähdetään edes koko matsiin tässä. Että pelistä sen verran, että no, aluksi ainakin kerrotaan sen verran, että tässä on nämä työntekijät kummallakin kaverilla. Tätä peliä voi siis pelata 1-1, 2-2, 3-3, 4-4 tai sitten free for all, eli kaikki vastaan kaikki. Ja jokaisella pelaajalla on alussa syntyy siis nämä basit täällä, eli päätukikohdat. Ja niiden vieressä on sitten työntekijöitä, jotka keräävät tästä mineraaleja, näitä sinisiä kristalleja, ja sitten on nämä kaasut, joista kerätään kaasua. Eli varmasti jollekin tuttu, että on kahden tyyppistä resurssia kerättävänä. On niin mineraaleja kuin kaasuakin. Ja poikkeuksena siihen, että tässä ei tosiaan ole Commander Conquerin tapaan, että pitäisi tehdä energiaa, että energiapalkki kasvaisi jossain tässä, että pystyisi rakentaa. Sen sijaan tässä oikeastaan mennään pelkän mineraalin pohjalla. Totta kai hieman samantapaisia juttuja sitten tulee mukaan siitä energiajutusta, mutta se menee vähän erilaisin tavoin. Mutta tosiaan tässä pelissä on kolme eri rotua. Zerg on tämä tässä. Nämä limaiset ötökät ovat Zergejä, eli Zeta-erg, näin. Ja nämä ovat sitten terraneita. Nämä huikeat teknologiset ihmiset. Mutta näin. Onko mitään muuta? Expa. Tämä on expansion, eli käytännössä tarkoittaa sitä, että voi tehdä uuden tällaisen rakennuksen ja viedä sen tähän kohti ja tehdä siitä näitä työntekijöitä ja keräillä näistä mineraaleista rahaa, joka sitten antaa lisää sitä resurssia. Ja oikeastaan mitään muuta sillai näin aluksi ei ole mitään sen enempää kerrottavaa.
näissä torneista vielä voin kertoa sen, että tähän kun pistää oman kaverin seisomaan, niin se antaa paljon tällaista scoutti-informaatiota tästä minimapista. Eli näet täällä paljon enemmän sitten omalla kaverilla tätä karttaa. Ja eiköhän pistetä peli päälle, niin katsotaan mitä tästä tulee. Näin. Ja sotamursu sitten spawnaa täällä. Aloittaa täällä kuuden tienoilla sinisenä Terranina. Ja häntä vastaan sitten 12 kohdilla Daharle, punainen Zerg. Ja Zerg sitten tekee näitä truneja lisää tässä. Mennään hieman tällaisen aloittelijan tapaan näitä tätä juontoa, että kaikki pysyvät perässä. Että en lähde heittämään sitä normaalia nopeata puhumista, että mitä tässä tapahtuu. Tekee droneja täällä ja samoin tekee sitten Terran täällä tästä rakennuksesta SCV-junitteja, eli näitä työntekijöitä. Näillä on kummallakin rodolla eri nimi näillä työntekijöillä. Nämä ovat SCV, kuten tuosta näkyy tuosta kohtaa noin. Ja täällä sitten Zergin kohdalla, niin täällä näkyy drone. Eli nämä työntekijät ovat droneja ja overlordeja sitten. Zergillä on sellainen juttu, että overlordit antavat lisää tilaa tehdä yksiköitä. Ja sen tilan näkee täältä oikeasta yläkulmasta, että se on 14-18. Ja se sitten tarkoittaa heti, kun ollaan 18-18, niin ei voi tehdä enää yhtään unittia, yksikköä. Ja näitä sitten Zergin puolelta pystyy näitä overlordeja, jotka sitten antaa sitä tilaa, niin niillä voi myös sitten scouttia, eli etsiä hieman, jos vastustaja on tehnyt jotain jekkuja, kun taas Terranilla on toisin, että ne ovat supply depota, jotka antavat sitä tilaa sinne supplyhin, ja niillä ei tosiaan voi liikkua mihinkään, koska ne ovat rakennuksia. Ja semmoinen ero myös näillä kahdella rodulla on se, että nämä SCV:t rakentavat täällä tätä rakennusta, jonka jälkeen se voi jatkaa tekosiaan, kun taas Zergillä yksi rakennus on yksi tällainen drone, siis drone muuttuu rakennukseksi ja sinä menetät sen dronen siinä samalla. Tässä nähdään, että Daharle on ottanut oman expansa, nopean expan, 14 supply expa. Kun puhun 14 supply expa, tarkoittaa, että siinä vaiheessa kun unitti täällä oikeassa yläkulmassa on 14, niin silloin hän ottaa tai tekee jonkun tärkeän homman. Näin. Kaasu tulossa Daharlelta, eli pääsee ottamaan kaasua, joka sitten näkyy tässä kohtaa. Vespin gas is used build your forces. Eli käytännössä se on rakennus tuohon, ja siihen sitten tarvii näitä työntekijöitä keräämään sitä kaasua myöskin. Zergi sitten päättää scouttia tämän Daharle. Nopeasti katsoi tuosta ylös ja näki, että siellä on marineja ainakin, eli näitä perussotamäen joukkoja. Ja Factory tulossa. Factory sitten, kun katsotaan täältä Production Tab, eli täältä sitten juontaja pystyy näyttämään erilaisia tabeja, esimerkiksi mineraaleja, incomea, spending, kuinka paljon käytetään, unitteja, mitä unitteja vastustajilla on. Ja ehkä tärkein näistä on tämä Production Tab, että katsojat sitten pystyvät näkemään, että mitä koko ajan meneillään, koska juonta ei pakosti pysy perässä. Terranilta tulossa Factorista Hellioni, joka sitten on nopea autojunitti, yksikkö, joka ampuu liekin heittimellä. Näette sitten tuollainen pikkujunitti Hellion tulee sieltä Factorista, jonka jälkeen Tech Lab tulee tuohon Terranin Factoryin. Ja varmasti tulee sitten vaihtamaan, kuten tässä nähdään, niin Terran pystyy nostamaan rakennuksiaan ja pistämään sitten jonkun lisäosan siihen rakennukseen. Tässä on reaktori, eli voi tehdä sen jälkeen, kun tämä valmistuu, tämä reaktori,
voi tehdä tästä barraksista enemmän unitteja samaan aikaan. Kun tässä nähdään tällainen vaihdos, joka sitten tarkoittaa sitä, että jos toisella jos tekee toista rakennusta ja toisella tekee tämän lisäosan, niin voi vaihtaa ne rakennukset, että se toinen rakennus sitten onkin yhtäkkiä sillä lisäosalla, kuten tässä juuri nähtiin. Sotamursu tekee myös oman expansionin täällä, jota varmasti sitten tulee käyttämään, laittamaan sen tänne. Tässä kuitenkin nyt nähdään sitten pientä häirintää Terranin puolelta. Sotamursu yrittää täältä tulla tällä Hellionilla. Kuten nähdään, niin Hellion ampuu tuolla liekinheittimellä. Tässä on Daharle Queeni, jota Zerg tarvii sitten. Queeneista puhutaan hieman myöhemmin, että mihin niitä tarvii. Daharlen Spinecrawler tuossa sitten hieman häiritsee tökkiä, joka on erittäin vahva varsinkin marineja vastaan, jotka kuolevat parista tökkäisystä. Zergillä on tämä expansion tullut tänne valmiiksi, ja Queenit sitten yrittää varmasti tuhoa tuon Hellionin tuosta pois, jonka jälkeen nämä marinit varmasti kuolee, mutta ei näin kuitenkaan ole, vaan nämä marinit pystyy ainakin yhden queenin tiputtamaan tuosta. Toista queenia ei ehkä saa. Ei pakosti, pitäisi kyllä sieltä tulee nyt Zerglingejä Zergiltä, eli nämä ovat Zergin unitteja, yksikköjä, jotka vastaavat sitten noita Terranin sotaväkeä. Ja nyt nähdään Terranin sotamursulta täältä sitten Banshee, joka on tällainen helikopteri, ampuu sitten maahan. Ei pysty tosiaan ilmaan ampumaan ollenkaan, että pystyy vaan ilmasta ampumaan maahan. Ja näin sitten Daharlella ei ole paljon täällä puolustusta tätä ilmahyökkäystä vastaan, jota hän ei voi paljon tehdä. Nyt tuntuu kuitenkin siitä, että Daharlen kaikki nämä dronet tulevat kuolemaan niin kauan, kun Daharle saa ehkä Queenin, joka pääsi sen heittelemään tikkujaan tuota vastaan. Näin on. Yksi Queen yrittää varmasti tuhota tämän Banshin täällä. Toinen Queen, Mutaliski, on tulossa sieltä sitten. Eli se on tullut tuota Spyerin kautta, tämän rakennuksen kautta tuo Mutaliski. Ja Queenestä sen verran, että Zerg tarvii niitä, tämä limainen vastus tarvitsee niitä ihan sitä varten, että pystyy sitten laittamaan lisää käytännössä unitti näitä, kun tässä on Zergillä on näitä kananmunia tässä hänen basin vieressään, niin nämä kaikki pikkumatoset täällä, mitkä te näette tässä näin, nämä pikkumatoset muuttuvat sitten noiksi kananmuniksi, ja niistä kananmunista tulee sitten tuollain noita unitteja ulos. Ja Queeni sitten pystyy oksentamaan tuon basin päälle, jonka jälkeen sitten tulee lisää niitä matoja ja voi tehdä lisää unitteja. Kun taas Terrani ei tuollaista kikkaa tarvitse, ja se on suuri ero sitten näillä kahdella rodulla. Kun tosiaan Terran täällä ei tarvitse kuin tämän barraksin, jonka varmasti kaikki tuntee jo ihan Commander Conquerystakin, että barraksista tehdään niitä unitteja. Että siellä on sitten jonkun vaimo raskaana ja työntää niitä ulos potkii pihalle. Näin kasvattaa, opettaa niitä matematiikassa ja sellaisella barraksissa. Starportti tullut kyllä aikaa sitten ulos, kun nähtiin se Banshee, se lentävä helikopteri, niin nyt nähdään sitten mediväkkejä, jotka sitten parantavat kaikkea maassa olevaa biologic unitteja, eli näitä ihmisiä sekä sellaisia hieman isompia ihmisiä. Eli parantaa sitten niitä nämä mediväkit. Ja meidän Zergiltä sitten näitä mutaliskeja on tullut kyllä, jonka jälkeen hän ottaa Baneling-nestiä, ja upgradeina täältä on tulossa näille juoksiville uniteille, niille pikkusille, missä niitä on. En nyt näe, onkohan ne täällä. Kyllä näille tuli nuo siivet selkää, aikaisemmin ei ollut, mutta kun tuli se upgrade, niin tuli nuo siivet selkää, menevät sitten paljon nopeammin. Daharle ottaa tästä toisen expansionin, joka antaa sitten paljon scout-informaatio myöskin, sekä
nämä ilmajunitit antaa erittäin paljon sitten ilma tuollaista voimaa tai miten sen nyt sanoisi, sellaista ylivoimaa sitten tätä Terrania vastaan, koska hänellä ei ole kuin mediväkkejä ilmassa. Ja Sotamursul kuitenkin pysyy vielä kahdessa expassa tai yhdessä expassa ja pääbeississään. Hänellä on kylläkin melkoinen armeija tuossa kasassa. Nämä mutaliskit en usko, että kuitenkaan lähtee tökkimään tuohon, koska siinä on paljon marineja, jotka pystyvät ampumaan ilmaan. Nämä tankit ovat tässä siege-tankkeja, jotka sitten pystyvät käytännössä pistämään itseensä kiinni tuohon maahan ja ampumaan erittäin pitkälle. Se varmasti nähdään myöhemmin pelissä, koska täällä on vasta tulossa tästä tämä Siege Tech upgrade, joka sitten tuon kuvan mukaisesti antaa näille sellaisen mahdollisuuden. Upgrade on myöskin tulossa kaikille Terran uniteille, ilmajuniteille, kuin myös tai Vehicle Weapon Upgrade, eli näille tankeille upgrade, sekä sitten maajuniteille Infantry Weapon Level 1. Zergille sitten tulee näille Banelingeille, kuten täältä nähtiin tämä Baneling Nest, niin sieltä tulee upgrade Evil Centrifugal Hooks, joka sitten antaa sen mahdollisuuden, että nämä Banelingit pystyvät pyörimään. Banelingit ovat erittäin hyvä vastaus sitten tätä Terranin tätä Marine Marauder, nämä ovat Marauderin nämä hieman isommat biologiset yksiköt, niin erittäin hyvä vastaus nämä Banelingit sitä vastaan, mutta kuten täällä nähdään, niin nämä siiketankit kuitenkin päättävät ottaa tuosta maasta kiinni ja sitten ampumaan näitä Banelingejä täältä. Varmasti tuhoa ne kaikki ennen kuin mitään valtavaa tuhoa tulee. Yksi siege-tankki siinä kuitenkin tippui, ja nämä mutaliskit yrittävät hieman häiritä siinä samalla. Tämä ei kuitenkaan niin paljon saanut aikaa, ja tämä expansion täällä sitten tippui Daharlelta. Sotamursu teki tuon juuri oikein, että koitte olla varovainen niiden Banelingien kanssa. Kun nyt odotetaan Daharlelta sitten lisää Banelingejä, jotka varmasti sitten saavat ehkä jotain aikaiseksi, ellei nämä siege-tankit kyllä ne uudestaan menevät tuohon kiinni, ja ei paljoa kyllä sieltä tippunut jälleen. Noin puolet tippui sitten tästä Sotamursun armeijasta, mutta tällä hetkellä en usko, että Sotamursu pystyy enää mitään tekemään, koska nyt on Daharlelta sitten paljon noita lingoja pelikentällä, noita pikkusia zerglingejä, ja ne sitten varmasti tuhoavat tämän Sotamursun armeijan. Tästä ei paljon saa selvää, koska ne on kaikki tuolla alhaalla. Ne enää mediväk jäljellä ja enää tämä siege tank sitten, joka tuhotaan nyt. Se ei voi ilmaa ampua. Näin. Ja sitten tulee lisää Banelingia Daharlen puolelta. Ja nyt taitaa se hyökkäys olla päättynyt siihen. Ja nyt päätetään sitten taas makrota. Mitä tarkoitan makrolla? On käytännössä sitä, että tehdään unitteja, tehdään rakennuksia. Ja saadaan se oma armeija kasaan, ja koitetaan pitää se mineraalitaso mahdollisimman alhaalla sillä, että tekee koko ajan jotain. Mikroaminen taas kun on sitä, että käytännössä liikuttelee näitä unitteja parhaalla tavallaan, eli käytännössä juuri tätä, että scouttii niillä näillä lentävillä uniteilla, sitten liikuttelee niitä edes takas. Scoutti ottaa informaatio mapista ja taikka sitten vaikka esimerkiksi hyökkää pääarmeijallaan ja jollain pienellä armeijalla hyökkää sitten vihollisen tänne taakse ja voi vaikka sitten dropata tänne omia yksiköitä ja sitä kautta sitten hyökätä vaikka tänne mineraaleihin ja tuhota näitä droneja, jotka ovat niin elintärkeitä koko pelissä. Niitä ei saisi kuolla yksikään. Se olisi ihanteellista, jos ei yksikään kuolisi. Näin. Tuo tuli hieman myöhässä, toi mikro-makro-juttu olisi pitänyt hieman aikaisemmin. Kuten tässä nähdään, niin Sotamursu sitten heittää Banshiin, joka sitten varmasti scouttii sekä varmasti pääsee sitten hieman kiusaamaan jonnekin tappamaan jotain unittaa, ellei sitten kuitenkin
että Harle huomaa tuota Banshita, ei huomaa tuota Banshita tuossa, että kyllähän varmasti olisi nähnyt sen, mutta ei kuitenkaan siihen huomioittanut niin paljon. Nyt kuitenkin varmasti sitten tämä Lingo sitten huomasi, jonka jälkeen nämä muut